Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Luonnon filosofian seuran tiistai-tilaisuuteen. Tänään vieraanamme on Matti Pitkänen ja aiheena on topologinen geometrodynamiikka. Okei, eli topologinen geometrodynamiikka ja sen inspiroima tietoisuuden teoria. Näistä mä nyt haluaisin puhua. Että nyt on tämmöinen 45 vuoden aherruksen tulos, että mä en kauhean paljon pysty tässä ajassa tuottamaan ymmärrystä aiheeseen. Ja tässä nyt kiitän nyt näitä läsnäolijoita mielenkiinnosta ja Marko Mannista erityisesti siitä, että hän laittoi nämä mun viheliäiset slaidit todella huippukuntoon, ne näyttää upealta. Ja Marko lisäsi tuonne kuvaankin, jossa mä esitän tieteellistä auktoriteettia. Siinä on nämä hirveän sarvet korostamassa tätä autoritaarisuutta. Ja sen verran mä voin itsestäni kertoa, että mä aloitin joskus 70 nämä opintoni, siitä on yli 50 vuotta teoreettisessa fysiikassa. Ja sitten kesti jonkun 7 vuotta, kun mä aloitin sitten tämän työn tämän TGDn kanssa. Ja siinä oli lähtökohtana tämmöinen ongelma. Einsteinin yleisessä suhteellisuusteoriassa on tämmöinen ongelma. Me siirrytään tästä erikoista suhteellisuusteoriasta yleiseen suhteellisuusteoriaan. Se, mitä tapahtuu, että tämä tyhjä Minkowskin avaruus tulee kaarevasti. Ja ongelma on se, että symmetriat menetetään. Se ei ole enää symmetrinen. Tämä Poincaré-invarianssi on se symmetria. Nämä symmetriat menee ja samalla menee säilymislait, ja se ei ole kiva ollenkaan. Ja mä olin sen verran nuori ja fanaattinen, että mä en yksinkertaisesti kyennyt hyväksymään, että ehkä me voidaan hyväksyä tämmöistä. Täytyy olla joku parannuskeino. Ja se parannuskeino olisi se, että tämä Einsteinin avaruusaika, se korvattaisiin tämmöisellä pinnalla, 4-ulotteisella pinnalla. Jossain korkeampiulotteisessa avaruudessa, joka olisi Minkowskin avaruus varmastikin, pisteet korvattuna jollain pienellä sisäisellä avaruudella. Silloin meillä olisi ne symmetriat täällä korkeampiulotteisessa avaruudessa, ja sieltä saataisiin säilymislait kauniisti, Noetherin teorema ne antaisi. Tämä oli se iso idea, jonka kanssa mä sitten puuhasin ja tein väittärin. Joskus 82 tuli väitöskirja Wheelerin suosiollisella avustuksella. Nämä nimet merkitsee edelleenkin hirveän paljon täällä teoreettisessa fysiikassa. Ja sen jälkeen mä jatkoin työtä tämän kvantti-TGD-ymmärtämiseksi, mitä se voisi olla. Ja joskus vuonna 1990 mä nyt saatoin sanoa, että nyt tämä on jollain tietyllä tärkeällä tasolla ymmärretty tämä ongelma. Ja jatkoin sitten siitä eteenpäin. Sitten tuli mukaan tämmöinen lukuteoreettinen puoli. Fysiikka, kvanttifysiikka, geometriana oli ensimmäinen tämmöinen iso visio, joka on tämän Einsteinin vision yleistys. Ja sitten kvanttifysiikka lukuteoriana, se olisi tämmöinen toinen iso visio. Ja ne olisi niin kuin komplementaarisia toisilleen. Itse asiassa sama kuin aaltomekaniikassa tämmöinen aalto-hiukkasdualiteetti, impulssiavaruus, paikka-avaruus. Ja samalla tavalla saataisiin analogia tällä puolella, mutta se olisi sitten paljon yleisempi. Ja siinä olisi duaalisessa relaatiossa nämä lukuteoria ja geometria. Tämä olisi tämä iso idea tässä. Ja sen kanssa mä puuhasin sitten, ja mukaan tuli sitten myöskin kvanttimittausteoria väistämättä, koska tämä kvanttimittausteoria, sehän on ongelmallinen jo täällä standardi-aaltomekaniikassa ja kvanttifysiikassa. Siellä on tämmöinen paradoksi. Tämä mittausteoria, siellä mittauksissa systeemit käyttäytyy ei-deterministisesti. Ja sitten tämä Schrödingerin yhtälö on deterministinen, eli siellä on ristiriita yksinkertaisesti ja tulkinnat ei auta.
Ja tämä nyt tuli vielä polttavammaksi tämä ongelma täällä TGD:ssä. Ja se johti sitten ideaan, että okei, me tuodaan havaitsija, joka oli ulkopuolinen tässä standardimittausteoriassa. Me tuodaan se tänne fysikaalisen systeemin osaksi. Se on tajuinen olento, tajuinen entiteetti itse, mitä me haluaa käyttää. Ja se oli tämä idea. Sillä tavalla me saadaan tämä tietoisuuden teoriaksi, tämä kvanttimittausteoria. Tämä oli tämä perusvisio, jota mä olen sitten kehitellyt. Fysiikkageometriana, fysiikkalukuteoriana ja sitten tämä tietoisuuden teoria. Nämä oli suurin piirtein ne peruspalikat täällä. Ok, tuon enempää mä en ehkä tuosta sano. Ja sitten mun pitäisi lähteä liikkeelle, tehdä ymmärrettäväksi, mitä tämä TGD, topologinen geometridynamiikka on. Ja siinä on viisanta lähteä kysymyksistä, miksi tämä topologinen geometridynamiikka ja mitä se on. Ja sitten mä etenen samalla tavalla tietoisuuden teorian kanssa. Miksi mä tarvitsen tätä tietoisuuden teoriaa ja mitä se on? Jos mulla olisi rajattomasti aikaa, niin mä kyselisin myöskin kvanttibiologiasta samoja kysymyksiä, mutta siihen ei aika varmastikaan riitä. Eli siirrytään eteenpäin. Mitä olisi tämä klassinen TGD? Se on ensimmäinen lähtökohta, mitä tämä klassinen teoria on. Sitten toinen on, mitä se kvanttiteoria on. Ja ensinnäkin pitäisi vastata tähän klassiseen TGD, ja siihen mä vastasin suurin piirtein ensimmäisten 4-5 vuoden aikana jokseenkin tyydyttävästi. Nämä ideat on suurin piirtein samoja tänäkin päivänä, että ne on ollut aika stabiileja. Eli klassinen TGD, miksi se tarvitaan? Se on tämä. Se pitäisi motivoida, miksi mä olen käyttänyt 45 vuotta tähän TGD. Ja siellä ihan se lähtökohtaongelma oli yleisen suhteusteorian energiaongelma. Mä jo kerroin, Minkowskin avaruus on tämä erikoisen suhteusteorian avaruusaika. Ja siellä meillä on kauniit symmetriat, Poincaré-symmetria, niistä seuraa energian, impulssimomentin säilymislait, kaikki on kunnossa. Mutta kun mennään yleiseen suhteusteoriaan, niin nämä massapisteet kaarevoittaa, jokainen on nähnyt näitä kuoppia, mitä massapisteet synnyttää tänne avaruusaikaan, ja ne tuhoaa ne symmetriat. Ja me menetetään ne säilymislait. Jos oltaisiin pragmatisteja, niin kuin kollegat on ollut vieläkin, niin voitaisiin todeta, että gravitaatio on niin heikko, että ei sillä väliä. Mutta toisaalta gravitaatio on silloin äärettömän pitkä kantama, ja se ei varjostu, se on se pointti. Sähkömagneettinen vuorovaikutus varjostuu, mutta ei gravitaatio. Joten voi kysyä, että onko tässä järkeä? Voidaanko me jättää huomiota? Voidaanko me sallia tämmöisessä fundamentaalisessa teoriassa kaikelle? Voidaanko me sallia tämmöinen valtava inkonsistenssi? Se ei ole ainut inkonsistenssi. Tässä tulee muitakin inkonsistenssejä. No sitten olisi standardimalli. Siellä on nämä omituiset mittasymmetriat, jotka on todella omituisen näköisiä. Ne ei ole millään sen näköisiä kuin matemaatikko kuvittelisi. Siellä on värisymmetriat ja elektroheikot symmetriat, ja ne on tavallaan niin kuin ikään kuin erillisiä. Se on outoa. Ja vasta nyt on alettu kysellä, että voisiko tässä olla jotain todella syvällistä. Jos tämä ei olisikaan tämä standardimalli raja jostain Gutista, Grand Unified Theory, vaan jotain syvällisempää. Jospa nämä standardimallin symmetriat olisi ihan fundamentaalisia luonnonsymmetrioita. Se olisi tämä kysymys. No sitten siellä on myöskin Einsteinin unelma pilkottaa. Einstein halusi geometrisoida kaikki vuorovaikutukset, ei pelkästään gravitaatiota. No hän ei siinä onnistunut, eikä siinä ole myöhemminkään onnistuttu. Mutta nyt voi kysyä, voisiko se standardimallin kentät geometrisoida. Että ne palautuisi tosiaan tähän avaruusajan geometriaan jollain tavalla, joka ei ole mahdollista tällä Einsteinin
einsteinilaisessa maailmankuvassa. Olisiko se mahdollista? Tämmöinen fuusio. Sitähän me on tietysti yritetty tässä, Saijen mallit yritti, mutta siinä epäonnistuttiin. No edelleenkin mä voin listata ongelmia. Kenttäteoriassa on äärettömyyksiä. Nämä laskut antaa äärettömiä tuloksia. Siellä on kehitetty tämmöisiä prosesseja, joilla niistä päästään eroon joissain tapauksissa, mutta se ei oikein tunnu järkevältä. Ja sille on ihan selkeä syy. Me oletetaan, että hiukkaset on pistemäisiä. Ja siitä tämä kaikki riesa tulee. Lisäksi meillä on formalismi, polkuintegraali, se ei ole matemaattisesti olemassa, se on fakta. Ja se on olemassa vain tämmöisenä perturbaatiohäiriöteoriana. Ja taas tässä nuoren ihmisen idealismissa, niin musta tuntuu hirveän oudolta, että me voidaan tehdä kaiken teoriaa vakavissa, jos tämä matemaattinen formalismi on täysin reikäinen. Ja sitten myöskin nämä divergenssit, äärettömyydet. Eli tämä olisi se yksi näistä motivaatioista. No Saijen-mallihan ratkaisi osittain tämän divergenssiongelman, äärettömyydet. Pistemäinen hiukkanen yleistettiin säikeeseen ja päästiin divergensseistä eroon. Mutta sitten tämä säikeen rata, sehän on kaksiulotteinen pinta. Se ei ole neliulotteinen kuin avaruusajan pitäisi olla. Se oli tämmöinen ongelma, joka sitten lopulta johti tämä Saijen-teoria haaksirikkoon. Siellä tehtiin kaiken näköisiä yrityksiä, mutta ei ne johtanut mihinkään lopputuloksiin. Lopputulos oli se kyllä, että tämä Planckin skaaloissa määritelty Saijen-teoria, se ei kykene ennustamaan mitään. Se, mitä saadaan pitkissä pituuskaaloissa, on täysin ennustamatonta. Se on tämmöinen perhosefekti, voisi sanoa hiukan toisessa kontekstissa. Siellä ei saatu sitten mitään ennustusvoimasta teoriaa. Ja vielä voi listata yhden, eli tämän kvanttimittausteorian perusongelmaa, josta mä jo mainitsinkin. Eli toi olisi sitten tämä taustamotivaatio. Sitten, miten mä tähän TGD:hen sitten voin päätyä? Miten mä päädyin siihen? Siinä on kaksi ongelmaa. Mä mainitsin tämän yleisen suhteusteorian energiaongelman. Siellä ei nämä säilymislait päde. Ja sitten tämä TGD, tämä Saijen-mallin yleistyksenä. Säie korvataan kolmiulotteisella pinnalla. Hyvin luonteva arvaus, mitä se olisi. Nämä olisi ne kaksi tapaa. Eli mennään tämä ensimmäinen tapa, tämä yleisen suhteusteorian energiaongelma. Tuohon mä olen visualisoinut tätä Minkowskin avaruutta tyhjää. Se on tuommoinen tasovihreä väriltään tietysti. Ja tässä yleisen suhteusteoriassa käy niin, että siihen tulee noita kuoppia. Siellä on massaa noissa kuoppien pohjilla ja se tuhoaa nämä siirtosymmetriat menee, kiertosymmetriat menee, Lorentz-symmetriat menee. Ja säilymislait menee. Emmy Noether kertoo, että nämä säilymislait menetetään. Emmy Noether työskenteli ihan samoihin aikoihin kuin Einstein itse asiassa. Ja se ratkaisu olisi se, että identifioidaan nämä avaruusajat tämmöisinä pintoina, ei tämmöisinä abstraktina geometrisina geometrioina, vaan tämmöisinä pintoina. Ihan niin kuin Saijen-mallissa säikeet on pintoja jossain 10-ulotteisessa avaruudessa. Ja nyt ne olisi pintoja jossain avaruudessa, joka olisi Minkowskin avaruus, ja pisteet korvattuna tämmöisellä sisäisellä pienellä avaruudella. Planckin pituuskaala on sopiva arvaus sille pituuskaalalle. Ja me saataisiin sillä tavalla nämä Poincaré-symmetriat. Ne ei olisi enää avaruusajan symmetriat, että me siirretään pistettä avaruusajassa ja se on symmetriamuunnos, joka säilyttää etäisyydet. Se on isometria. Ne olisi symmetrioita täällä avaruusaikapintojen avaruudessa. Koko avaruusaikapinta siirrettäisiin tai kierrettäisiin tai Lorentz-muunnettaisiin. Eli me siirryttäisiin avaruusajan tasolta tänne korkeampiulotteisen avaruuden tasolle. Siellä me siirreltäisiin ja pyöriteltäisiin ja Lorentz-muunnettaisiin näitä avaruusaikapintoja.
Mutta tässä tavallaan tämmöinen jumalaperspektiivi, niin kuin voisi sanoa. Katseltaan näitä avaruusaikoja tuommoista korkeammalta tasolta. Ja silloin me saadaan nämä symmetriat. Me voidaan rakentaa vaikutusperiaatteita, joille Noetherin teorema antaa säilyvät suuret, saadaan energiaimpulssia ja niin edelleen. Jotka sitten esimerkiksi energia, kaikki on äärimmäisen tärkeää, jos me nyt vakavissaan kvanttiteoriaa rakennetaan. Ja mä luulen, että tämä Säie-mallin vaikeudet tuli siitä, että ei sitten ole näitä. Itse asiassa Säie-mallissa on, jos tämä Säie-mallissa saadaan myöskin nämä säilymislait, mutta sitten se kaksidimensioisille avaruusajalle, se on se pikku ongelma. Okei, tämä meni, tuossa on tämä CP2, tämä pikkuinen avaruus S olisi kompleksinen projektiivinen avaruus, jolla on 2 kompleksista dimensiota. Jos sillä jotain merkitystä tässä on, niin se olisi kolmiulotteinen kompleksinen avaruus, X, Y, Z, kompleksisina, ja sitten identifioidaan pisteet, jotka eroavat kompleksisella skaalauksella. Se olisi tämä avaruus. Ja silloin on kauniit symmetriat, ja ne kauniit symmetriat selittää sitten standardimallin perussymmetriat. Värisymmetriat tulee, SU3, ja elektroheikot symmetriat. Ne ei ole ihan eksaktia symmetriaa, ne vastaa tätä holonomiaryhmää, tämmöisen parallelisiirtoihin liittyvää ryhmää, ja automaattisesti tulee tämä elektroheikkojen symmetrioiden rikko, joka on iso asia myöskin. Sehän normaalisti tuotetaan Higgsin mekanismilla, mutta se on ihan perustasolla alusta lähtien. Ja sähkömagneettisen varauksen säilyminen tulee myöskin. Okei. No sitten oli tämä toinen polku, Säie-mallin yleistys. No sen mä jo oikeastaan kerroin, me korvataan pistemäinen hiukkanen. Tämä pistemäinen hiukkanen oli kaikkien ongelmien alkuperä. Divergenssit tulee sieltä. Korvataan se säikeellä ensin Säie-mallissa, mutta nyt yleistetään vielä, korvataan se kolmipinnalla. Ja tämä takaa näiden divergenssien häviämisen jo Säie-mallin tasolla. Se olisi tämä idea. Ja tässä nyt on tämä idea, että okei, meillä on systeemi vastaa kolmipintaa. Jos se kolmipinta on hyvin iso, niin tämmöisen pienen kolmipinnan kannalta se on ulkoinen avaruus. Ja toisaalta, jos se kolmipinta on pieni, niin isomman kolmipinnan kannalta se on hiukkanen. Eli tämä hiukkanen ja kolmiavaruus, nämä 2 käsitettä unifioituu yhdessä ainous, kolmipinta. Se on tämä hiukkanen tässä topologisessa mielessä. Ja sitten se hiukkasen rata, se on sitten kolmiulotteinen pinta. Kun liikkuu, niin saadaan neliulotteinen pinta. Se olisi tämä avaruusajan. Se olisi avaruusajan tämmöinen peruspalikka, avaruusaikapinnan peruspalikka. Niistä se rakentus, tämä avaruusaikapinta, tämä yleinen, ja se sitten täytyisi vastata kenttäteoria rajalla tätä standardimallia yleisen suhteutusteorian avaruusaikaa. Se on tämä idea tässä. No, mitkä olisivat nämä perusperiaatteet tälle TIGDlle? Ne vois olla, tai ne on, ensinnäkin yleistä suhteutusta, me halutaan geometrisointi näille perusvuorovaikutuksille. Ei vain gravitaatio pelkästään, vaan myöskin sitten näille standardimallin kentille. Kaikki geometrisoidaan klassiset kentät. Se on tämä iso visio. Ja yleisen suhteutusteorian yleinen koordinaatti-invarianssi neliulotteisena, se on perussymmetria varmastikin. Siitä me ei luovuta. Se on Einsteinin teoriassa äärimmäisen voimakas, antaa Einsteinin yhtälöt itse asiassa. Ja sitten on ekvivalenssiperiaate, jokainen tietää tämän hissikokeen. Kun mennään vapaasti putoavassa hississä, niin ei koeta mitään voimia. Tämä gravitaatio on tämmöinen koordinaatistovoima, joka voidaan hävittää sopivalla koordinaatiston valinnalla yhdessä pisteessä. Se on tämä toinen idea. Ja tämä johtaa sitten myöskin Einsteinin yhtälöihin. Einsteinin yhtälöt nimenomaan realisoi tämän ekvivalenssiperiaatteen lokaalisti. Vaikka Einsteinin teoriassa menetetään massan käsite, ja ei voida enää puhua oikeastaan gravitaatiomassasta ja inertialimassasta, jotka olisi sama asia, niin siellä kuitenkin lokaalisti saadaan approksimatiivinen
energian säilyminen ja impulssin säilyminen, mutta approksimatiivisesti. Gravitaatio rikkoo nämä säilymislait. Ja tämä on tämä Noetherin teorema, jonka mainitsin jo. No sitten kolmanneksi tulisi jotain uutta. Tämä ei Einsteinin kannalta ollenkaan uutta. Se olisi tämä erikoisen suhteellisuusteorian suhteellisuusperiaate. Poincaré invariance. Siinä on Minkowski-avaruuden symmetriat. Eli meillä olisi hybridi kahdesta teoriasta. Yleinen suhteellisuusteoria, erikoinen suhteellisuusteoria. Ja nyt katsotaan, onko mahdollista saada tämä hybridi. Se on tämä. Näinkin tätä voisi lähestyä, tätä tilannetta. Eli me voidaan katsoa, että mitä näistä seuraisi, näistä kolmesta äärimmäisen konservatiivisesta hypoteesista, jotka Einstein olisi ihan mainiosti voinut kuvitella, mutta ei tehnyt sitä ehkä siksikin, että aika ei ollut kypsä. Näinkin voisi ajatella. Ja tämä Poincaré-symmetria, se toteutuu, jos mä oletan, että tämä avaruusaika onkin nelipinta. Ihan niin kuin säikeet ovat jossain 10-ulotteisessa avaruudessa yksipintoja. Aivan samalla tavalla tämä avaruusaika olisi nelipinta. Ja avaruudessa, joka on sitten Minkowski-avaruus, jossa pisteet on korvattu tällä pienellä avaruudella, niin kuin me jo mainitsin. Silloin me saadaan nämä säilymislait. Niin kuin totesinkin, nämä symmetriat vaikuttaa koko avaruusaikapintaan, ei vaan pisteeseen tällä avaruusaikapinnalla, jota ne kuljettaisi pitkin avaruusaikapintaa. Ne vie koko avaruusaikapintaa, kiertää, siirtää Lorentz-muuntaa. No sitten tulee tämmöinen lasilevyanalogia, jota mä tulen käyttämään havainnollistumisena. Tässä se jo valitettavasti piirrettynä. Meillä on tämä Minkowski-avaruus, se on niin kuin taso, neliulotteinen. Ja sitten on tämä S, CP2, joka on hirvittävän pieni, 10⁴ Planckin pituutta. Se on todella pieni. Eli se on äärimmäisen ohut lasilevy. Käytännön kannalta se on äärettömän ohut. Se on todella ohut. Ja nämä avaruusaikapinnat on tämän lasilevyn sisällä. Siellä ne on tämmöisiä, jos on tämmöinen Einsteinin avaruusaika, niin sillä on neliulotteinen Minkowski-projektio. Siellä on näitä avaruusaikalehtiä pinottuna ja niitä yhdistää madonreikäkontaktit, jota sitäkään mä en tuossa ole piirtänyt. Ne on populaarikirjallisuudesta tuttuja. Meillä on tämmöinen lasilevyanalogia, joka on hirvittävän hyödyllinen, kun yrittää saada jonkun tolkun siitä, mitä mä täällä puhun. Se on tämä lähtökohta. Ja siellä sisällä on toki muitakin. Siellä on esimerkiksi säikeen kaltaisia objekteja, joilla on kaksiulotteinen Minkowski-avaruusprojektio. Eli tämä teoria on paljon yleisempi kuin Einsteinin yleinen suhteellisuusteoria. Siellä ennustuu, ja nämä tämän tyyppiset pinnat, ne on sitten ihan olennaisia varhaisessa kosmologiassa, tähtien, galaksien ja planeettojenkin muodostumisessa. Tässä olisi sitten tämmöistä ihan uutta, joka ei olisi Einsteinin teoriassa mukana. Ja sitten on tämä yleinen koordinaatti-invarianssi. Se oli yksi näistä peruspostulaateista. Ja se on neliulotteinen. Ja se meinaa sitä täällä, että jos sulla on tämä kolmipinta, tämä pistemäinen hiukkanen korvattu kolmipinnalla, niin siihen täytyy kyetä liittämään jotakuinkin yksikäsitteisen. Hyvin yksikäsitteinen, ei täysin. Nelipinta, joka merkitsee sitä, että meillä on holografia. Holografia on korkeinta muotia tällä hetkellä teoreettisessa fysiikassa. Me liitetään kolmipintaan nelipinta, ja siinä on kyse holografiasta. Ja sen ei tarvitse olla ihan yksikäsitteinen. No sitten meillä alkaa muistua teoreettisen fysiikan opinnot, ihan alkuvaiheet. Puhuttiin Bohrin radoista elektronille. Elektroniin liittyy jokseenkin yksikäsitteinen Bohrin rata. Tämä atomin symboli, siellä on näitä Bohrin ratoja elektroneille. Eli tämä olisi Bohrin radan yleistys. Pistemäinen hiukkanen kolmipinta ja siihen liittyvä avaruusaikapinta olisi Bohrin radan yleistys. Se olisi tämä, mikä olisi tämä perusobjekti. Nämä Bohrin radat olisi tämmöisiä perusobjekteja. Ja sitten me muotoiltaisiin aaltomekaniikka tavalla tässä Bohrin ratojen avaruudessa. Nelipintojen avaruudessa, jotka toteuttaisivat tämän holografia. Se Bohrin orbitologia ei olisi mitään muuta kuin holografia. Eli tämä Bohrin orbitologia, jota on pidetty muinaismuistona,
Se on itse asiassa jo palannut holografiana tänne teoreettiseen fysiikkaan. Se on sama asia olennaisesti. Okei, no sitten sitä seuraa nollaenergiaontologia, joka sitten yleistää tämä mittausteoria tai kvanttiteorian ontologia. Ja sillä sitten ratkeaa tämä mittausteorian perusongelma. Okei. No sitten avaruusaikatasolla seurauksia. Mä jo puhuin tästä CP2. Se on kaareva avaruus, sillä on metriikka, sillä on Riemannin konnektio, sillä on spinorikonnektio. Nämä konnektioilla tehdään parallelisiirtoja. Sehän on tämä koko Riemannin geometria-idea, parallelisiirto. Me otetaan vektori ja paralleli siirretään se paikasta toiseen. Tämmöisessä laakeessa avaruudessa se on täysin triviaali, se vektorin suunta säilyy. Sitä viedään paikasta toiseen sillä tavalla suoraan pitkin. Nytkin mennään samalla tavalla. Ja nyt me voidaankin tehdä se parallelisiirto täällä avaruusaikapinnalla käyttäen tätä korkeampiulotteisen avaruuden M-neleristi CP2 spinorikonnektiota tai Riemannin konnektiota. Tämä Riemannin konnektio täällä korkeampiulotteisessa avaruudessa määrittelee konnektion täällä avaruusaikapinnalla. Spinorikonnektio. Ja se ei ole mitään muuta kuin sitä, että me projisoidaan tämä spinorikonnektio tänne avaruusaikapinnalle. Tuossa mä olen esittänyt tämän projektion. Se on hirveän tuttu käsite. Meillä on vektori, projisoida se tasoon. Nyt me projisoidaan se avaruusaikapinnalle ja nämä spinorikonnektiot projisoidaan avaruusaikapinnalle ja tuloksena on, mitä voidaan tulkita elektroheikon mittakentän komponentteina. Kaikki kytkennät tulee oikein. Me saadaan sähkömagneettinen varaus, heikko isospin ja sama juttu voidaan tehdä myöskin värin tapauksessa. Eli me saadaan geometrisointi näille standardimallin mittakentille. CP2-geometria koodaa ne. Ja nämä mittakentät primäärisinä dynaamisina, mutta ne katoaa kokonaan. Meillä ei jää muuta kuin tämä upotusavaruuden geometria, tämä on 8-ulotteisen. Ja sitten tämä dynamiikka, joka on kolmipintojen dynamiikkaa. Tämä dynamiikka on tavallaan varjojen dynamiikkaa. Tämä projekti on varjo. Jos sulla on fiksattu objekti ja alusta, jolle se tuottaa varjon, ja jos se alusta muuttaa muotoonsa, niin se varjokin on dynaaminen. Eli tämä on tällä perustasolla, tämä on pelkkää varjojen dynamiikkaa, äärimmäisen yksinkertaista. Se olisi tämä kuva. Ja jäljelle jää vain fermionikentät. Ne olisi näitä primäärisiä kenttiä. Niistä rakennetaan alkeishiukkaset, niin bosonit, leptonit, kvarkit. Kvarkit olisi primäärisiä varmastikin. Fundamentaalisia fermioneja. Kaikki tämä rakentuisi näistä fermioneista ja antifermioneista. Okei. Sitten on vielä lisää tämä monilehtinen avaruusaika, jota mä jo mainostin. Meillä on tämä M-neleristi CP2, tämä äärimmäisen ohut lasilevy. Sen sisällä nämä avaruusaikapinnat, ja ne on tämmöisiä monilehtisiä ja niitä yhdistää. Tässä mä oon visualisoinut tämän monilehtisyyden, kun mä vaan löytäisin tuolta. Tämä toinen kuva visualisoi tätä monilehtisyyttä. Mä katson nyt tätä lasilevyä ylhäältä päin. Ja siellä on näitä avaruusaikalehtiä, ja niillä on eri kokoja, iso ja pieniä, ja niillä on aina äärellinen koko. Se on se pointti. Se seuraa ihan näistä peruskenttäyhtälöistä, että siellä ei saada tämmöisiä äärettömän kokoisia. Ja mitä se merkkaa? Ensinnäkin meillä on tämä monilehtinen rakenne, lehtiä lehtien päällä, tämmöinen fraktaalirakenne, ja toiseksi nämä on se äärellinen koko. Tässä voisi olla esimerkiksi tämmöinen äärellisen kokoinen avaruusaikalehti, tai se Minkowski-projektio olisi äärellisen kokoinen. Mitä se meinaisi? Mä voin katsoa ympärille. Mä näen kaikkialla ulkopintoja, fysikaalisten objektien ulkopintoja. Ja luontevaa tulkinta on, että nämä ulkopinnat nimenomaan vastaa näitä avaruusaikalehtien reunoja, tai niiden Minkowski-projektioiden reunoja. Tämä olisi ihan suoraan nähtävissä tämä monilehtinen avaruusaika.
Me nähtäisiin ihan suoraan kaikki nämä makroskooppiset objektit, niin myös mikroskooppiset, ihan kaikilla tasoilla vastaisi tämmöisiä reunoja. Tuossa mä oon havainnut vielä tämä madonreikäkontakti, josta mä puhuin. Se on varmaan tuttu näistä populaarikirjoista. Ne yhdistävät näitä avaruusakalehtiä. Niillä olisi myöskin tulkinta tietyillä edellytyksillä, ne vastaa alkeishiukkasten tämmöisiä peruspalikoita. Se olisi tämä tulkinta. No sitten on vielä kentät. Jokaiseen systeemiin liittyy Maxwellin teoriassakin kentät. Ne ulottuu äärettömiin. Mutta nyt nämä kenttiin liittyvät avaruusakalehdet, ne onkin äärellisiä. Eli me voidaan sanoa, että jokaiseen systeemiin liittyy kenttäidentiteetti, kenttäkeho. Tämä kenttäkeho, sillä on äärellinen koko. Me voidaan puhua magneettisesta kehosta, me voidaan puhua sähköisestä kehosta. Ja nämä muodostaa tämmöisen verkoston. Sähköisiä kehoja, ne on pienempiä, koska varjostus tapahtuu varauksille. Ja sitten magneettiset vuoputket yhdistää niitä. Me saadaan tämmöinen verkosto. Ja siinä on noodena sähköiset kehot ja sitten vuoputket yhdistää niitä. Eli tämähän on myöskin tämä verkostoidea tullut tänne fysiikkaan nykyään. Eli mitä tapahtuu? Meillä on tämä vanha pituuskaalareduktionismi, kaikki viedään Planckin pituuksille. Tämä fysiikka olisi tämmöistä marssia. Me mennään aina vaan lyhyempiin skaaloihin ja lopulta Planckin pituuksille ja säijemalli. Niin se korvautuu fraktaaliudella. Meillä on kaiken kokoisia systeemejä. Ja olennaisesti samat lait pätee kaikissa skaaloissa. Tämä on Mandelbrot fraktaali ilmaisee tämän hienosti visuaalisella tavalla. Eli tämähän merkitsee, että me voidaan käyttää kaikkea dataa, mitä tulee. Kosmologiasta, biologiaa, neurotieteeseen, alkeishiukkasfysiikkaan, kaikki nämä anomaliat, joita tulee ihan päivittäin. Ne on täysin käyttökelpoisia. Mä voin kysyä, voinko mä selittää samoilla perusmekanismeilla nämä anomaliat, kaikissa näissä skaaloissa. Jos jossain skaalassa selittyy, niin sitten voi kysyä, selittyykö toisessa skaalassa, löytyykö sieltä vastaava anomalia. Että tämä muuttaa täysin tämän standardiajattelua. Tämä pituuskaalareduktionismi korvautuu todellakin fraktaaliudella. Okei. No sitten, miten me saadaan sitten standardimalli täältä? Se on hyvä kysymys. Ja idea on, että sen täytyy olla tämmöinen Minkowski-avaruuden alue, joka on hiukan kaareva, gravitaatiokentät, ja sitten jossa on näitä mittakenttiä. Miten me saadaan kaikki tämä? No idea on taas mennä katsomaan tätä tämmöistä ohutta lasia. Ja sen sisällä on nämä avaruusakalehdet, niitä on monta. Ja jos siellä on hiukkanen, tämmöinen CP2 kokoinen, niin se koskettaa kaikkia niitä ja kokee kaikkien näiden avaruusakalehtien luomat indusoidut kentät. Se kokee näiden kenttien summan. Gravitaatiokenttien summan, mittapotentiaalien summan. Eli me saadaan tällä tavalla tämä standardimallin kentät. Tehdään tämä approksimaatio, jossa menetetään valtavasti, menetetään koko tämä topologia, kaikki tämä menee. Mutta me saadaan tämä standardimallin kentät ja myöskin Einsteinin teoria, gravitaatiokenttä. Tämä ei ole mitään muuta kuin sama ajattelutapa, mitä aikanaan Maxwell ja kumppanit käytti, kun ne lähti siitä, että systeemit tuottaa sähkökenttiä esimerkiksi, ja niiden kentät summautuu. Testihiukkanen kokee niiden summan. Tässä on vain avaruusakalehdet, jotka on paralleeleja, ja ne tuottaa indusoidut kentät. Ja ihan sama idea. Tätä on tämmöistä hyvin konkreettista ajattelua. Okei, no mitä sitten menetetään on? Niin Einsteinin yhtälöt, nekin pitäisi saada. Ja ne olisi sitten tämä Poincaré-invarianssi jäänne. Tämä prosessi, jossa me liitsataan ne kaikki yhteen, ne avaruusakalehdet, se on hyvin väkivaltainen. Ja siinä säilymislait kyllä saa huutia.
Ja lopputulos oli se, että ne ei enää ihan päde tälle kaarevoitutulle Minkowski-avaruuden alueelle. Ja saadaan Einsteinin yhtälöt, jotka on aika lähellä, mutta ei kumminkaan toteuta näitä säilymislakeja. Eli ne olisi tämmöinen jäänne. Poincaré-invarinssin jäänne olisi kyseessä. Ja ekvivalenssiperiaate, Einsteinin yhtälöt sanoo sen lokaalissa muodossa. Sitten versiota löytyy, vahvempia versioita. Ja varmastikin täällä TGD:ssä versio, joku vahvempi versio pätee. Ja lopputulema olisi sitten tämä kaikki info tästä avaruusaikatopologiasta menee. Okei, tuossa nyt oli tämä klassinen TGD ja sitten on tämä kvantti-TGD, mitä se olisi. Ja siinä nyt täytyy lähteä taas liikkeelle. Ensin tämmöinen ihan yleiskuva, mitä se olisi tämä kvantti-TGD. Siinä on 3 tapaa, jotka mä oon tässä listannut. Ensinnäkin on tämä Einsteinin ohjelmayleistys. Einstein geometrinen gravitaatio. Nyt me on tuossa klassisella tasolla geometrisoitu nämä standardimallin mittakentät lisäksi. Ja sitten ollaan vieläkin kunnianhimoisempia. Geometrisoidaan koko kvanttiteoriaa saman tien, kun on kerta lähdetty liikkeelle. Se olisi tämä idea. Koko tämä kvanttiteoria geometrisointi. Ja tässä lähdetään hyvin yksinkertaisesta ajatuksesta. Meillä oli tämä pistemäinen hiukkanen, korvattiin kolmipinnalla. Tämän pistemäisen hiukkasen tämä konfiguraatioavaruus, kolmiavaruus, se korvataan ensin Bohrin-ratojen avaruudella ja sitten korvataan Bohrin-ratojen avaruudella näille kolmipinnoille. Eli meillä on aaltomekaniikka yleistettynä. Pistehiukkanen, kolmipinnas ja aaltomekaniikka. Ja sitten vielä tämä Bohrin rata, joka on täysin uutta. Että ne on tosiaan Bohrin ratoja, ne pisteet siinä maailmojen maailmassa, klassisten maailmojen maailmassa. Ja siellä on sitten tämä yleinen koordinaatti-invarianssi, joka implikoi holografia ja nollaenergiaontologia, josta mä en ole vielä sanonut oikeastaan mitään. Okei. No sitten on toinenkin lähestymistapa, joka on paljon abstraktimpi ja joka on kyllä jotain on uutta tällä hetkellä. Ja tässä voisi olla motivoiva kysymys. Mitä on nämä kognition vastineet, geometriset vastineet, onko niitä ja mitä ne on, jos on? Descarteshan huomasi, että meillä on ainetta ja ajatusta. Ja kysymys on, että mitä se ajatus on? Voidaanko me matemaattisesti kuvata se jotenkin? Mikä olisi tämä kognition kuvailu, mahdollisesti geometrinen kuvailu tai lukuteoreettinen kuvailu? Itse asiassa se sieltä tulee myöskin. Ja mä lähdin tässä havainnosta, joka liittyy hiukkasfysiikkaan, mutta sitä ei ole tarpeen nyt käydä läpi tässä. Mä lähdin p-adista termodynamiikasta, huomasin, että tämmöiset p-adiset lukukunnat, jotka on analogisia reaalilukuihin. Me lähdetään rationaaliluvuista, integerisuhteet, ja liitetään sinne jotain uutta, rakennetaan tämmöisiä, miten mä nyt sanoisin, rakennetaan täydennys näistä rationaaliluvuista uudella tavalla. Jokaisen alkulukuun P, 2, 3, 5, 7 liittyy tämmöinen täydentymä. Ja saadaan kokonainen hierarkia lukukuntia, p-adiset lukukunnat. Ja sitten niille vielä saadaan rationaalilukujen algebraalisista laajennuksista algebraaliset laajennukset. Me tulee valtava hierarkia erilaisia lukukuntia. Voisiko kognition kuvailu perustua näihin? Tämä olisi tämä kysymys. Ja tätä rakennelmaa mä kutsun adeellisessa fysiikassa. Se on matemaatikkojen konstruktio alun perin. Tämä aistikokemuksen fysiikka olisi reaalilukuihin perustuvaa ja sitten tämä ajatuksen fysiikka, ajatuskuplien fysiikka, se perustuisi tähän p-adisiin fysiikoihin. Ja kognition korrelaatit olisi tällä puolella. Eli tämä laajennisi tämä fysiikka kognition ja aistikokemuksen fysiikassa. Se olisi tämä visio täällä takana. Ja se johtaisi sitten tähän lukuteoreettiseen visioon.
tämä geometrinen visio, lukuteoreettinen visio, ne olisivat duaalisia keskenään. Okei, no sitten tässä on vielä, voi puhua topologisoinnistakin, mutta mä en siitä sano sen enempää. Mutta sitten meillä on tämä lukuteoreettinen fysiikka, se voidaan formuloida tämmöisessä 8-ulotteisessa Minkowski-avaruudessa oktonioiden avulla. Me saadaan oktoniot, kvaterniot, kompleksiluvut, reaaliluvut, kaikki nämä lukukunnat, niiden hierarkia, sitten me saadaan p-adiset lukukunnat ja nämä rationaaliluvut laajennuksineen. Ja meillä on duaalisuus tästä lukuteoreettisesta fysiikasta täällä M8, 8-ulotteinen Minkowski-avaruus, joka vastaa itse asiassa on analoginen tänne string-mallien 10-ulotteiseen avaruuteen. Ja duaalisuus tämän fysiikan ja sitten tämän Emneristi CP2-fysiikan kanssa. Se vastaa liikemäärän ja paikan duaalisuutta. Tämä aaltomekaniikan paikka-impulssiduaalisuus, joka on sille keskeistä. Se yleistys. Meillähän on pistehiukkanen korvattu kolmipinnalla, Bohriradoilla, ja on täys syy olettaa, että myöskin tämä dualiteetti yleistyy sitten tänne fysiikan tasolle. Että meillä olisi tämmöinen lukuteoria ja geometria. Nämä olisi duaalisessa, komplementaarisessa relaatiossa. Ja se vastaisi tätä aaltohiukkasdualismia. Eli tämä aaltohiukkasdualismin yleistys. Se yleistys tulisi tästä yleistyksestä piste kolmipinta. Se olisi tämä visio takana. Okei. No, sitten voisi lähteä katsomaan yksityiskohtaisemmin, mitä tämä kvantti-TGD, tämän fysiikan geometrisointina olisi. Se oli tämä ensimmäinen visio. Sitten toinen on tämä lukuteoretisointi, 2 visiota. No, mä jo totesin tämän aaltomekaniikan yleistyksen, pistemäinen hiukkanen, kolmipinnan rata, nelipinta, joka on Bohrin rata, Bohri-orbitologia. Ja sitten on tämä, sen pakottaa yleinen koordinaatti-invarianssi nelidimensioisena. Ja nämä Bohrin radat on melkein yksikäsitteisiä, ei ihan. Ne ei ole atomifysiikassakaan yksikäsitteisiä ihan. Ja meidän täytyy formuloida tämä teoria tässä Bohrin ratojen avaruudessa. Se olisi tämä maailmojen maailma, klassisten maailmojen maailma. Ja sitten eteenpäin, nyt päästään tähän nollaenergiaontologiaan, jonka mä olen maininnut, mutta en ole kertonut, mitä se olisi. Me voidaan lähteä tämmöisestä kvanttikenttäteoriasta. Siellä me tehdään tämä kvantisointi aina tämmöisessä tilavuudessa. Se tilavuus täytyy olla riittävän iso, ei juuri muita ehtoja, riittävän iso. Että sinne nämä vuorovaikuttavat systeemit mahtuu, ei sen kummempia ehtoja. Mutta nyt se korvataan tämmöisellä valokartioiden leikkauksella. Valokartio menneisyyden suuntaan, niin kuin tuo kuva kertoo, ja valokartio tulevaisuuden suuntaan, niin kuin tuo kuva kertoo. Ja niiden leikkaus on tämmöisen salmiakin näköinen pastilli, ja sillä voi olla sisällään pienempiä kausaalitimantteja. Tämä on se peruskvantitustilavuus. Ja tänne me sullotaan ne avaruusaikapinnat. Niiden reunat on täällä, joko täällä tuonne mä ilmeisesti alapinnalla, täällä, tai sitten, ja sitten täällä yläpinnalla. Kolmipinta täällä, ja niitä yhdistää nämä Bohrin radat, nämä nelipinnat. Tämä on tämä perustilanne. Ja nämä kvanttitilat on superpositioita näistä Bohrin radoista, jotka yhdistää näitä ylä- ja alapäitä tällä kausaalitimantille. Ne olisi ne kvanttitilat. Ja niihin voidaan liittää vielä alapinnalla ja yläpinnalla sitten tämmöiset fermionitilat. Ja sitten tämä nollaenergiaontologia sanoo, että nämä kvanttiluvut on samat molemmilla. Tai oikeastaan me voidaan valita, että ne on vastakkaiset. Silloin meillä on, ne summautuu nollaan. Tämä on kenttäteorian konventio, se on puhdas konventio. Eli tämä säilymislait sanoo, että ne on vastakkaiset, nämä kvanttiluvut säilyvät suuret näillä vastakkaisilla pinnoilla.
tälle kausaalitimantille. Eli me saadaan tämmöinen kvanttisuperpositiot näistä Bohrin radoista. Se on tämä näistä klassisista deterministista aikakehityksistä. Ei polkuintegraalia ollenkaan. Me päästään näistä tämän tyyppistä divergenssistä kokonaan eroon. Ja tämä tulee silloin tästä, kaikki seuraa tästä pistehukkasen yleistyksestä. Okei, täällä on geometrisointia lisää. Mä jo mainitsin tämän klassisten maailmojen maailman. Tässä mä oikeastaan toistelen itteeni. Se on näiden kolmipinnat, jotka yhdistää näitä kausaalitimantin reunoja. Ja osoittautuu, että nämä pinnat on minimaalipintoja, minimaalitilavuus. Samanaikaisesti ne on myöskin ratkaisuja Maxwellin vaikutuksen analogialle. Se takaa sen, että ne ei ole mitään tahansa ratkaisuja kenttäyhtälöön. Ne on hyvin, hyvin erikoisia ratkaisuja. Ne on näitä Bohrin ratoja. Bohrin ratoja on todella vähän annetun pisteen kautta esimerkiksi aaltomekaniikassa, atomifysiikassa. Niitä on vain muutamia. Ja sama nyt, että ne on tämmöisiä pintoja. Ja sitten osoittautuu, että sama tapahtuu säijenmallissa. Säijen radat on tämmöisiä holomorfisia pintoja. Ja ne ei riipu tästä vaikutuksesta ollenkaan. Sama juttu nyt. Nämä pinnat, ne on minimaalipintoja aina, eikä ne riipu siitä ollenkaan tästä vaikutuksesta. Se ratkaisumuoto on aina sama. Meillä yleistyy tämä holomorfia 2 ulottuvuudesta 4 ulottuvuuteen. Me saadaan tämä holomorfia yleistys ja koko tämä dynamiikka on täysin universaali. Ei mitään riippuvuutta tästä variaatioperiaatteesta, paitsi sitten meillä on tämmöisiä singulaarisia kolmipintoja ja alempiulotteisia. Siellä tämä vaikutus merkitsee, ei muualla. Ja sitten nämä minimaalipinnat, niiden yhtälöhän sanoo, se on massattomat aaltoyhtälöt, niiden epälineaarinen vastine. Ja toisaalta minimaalipintahan se on geodeettisin viiva yleistys. Hiukkasen rada on geodeettinen viiva, jos se on kolmiulotteinen pinta, se on minimaalipinta. Eli me saadaan hiukkas aaltodualiteetti. Tämä kenttätulkinta täällä sisällä, aalto ja sitten tämä koko hiukkaskuva, niin siellä saadaan sitten hiukkasia. Eli meillä tulee tavattoman kaunis vastaavuus tällä geometrisella tasolla tämä aaltohiukkasdualiteetti. Ja se tulee suoraan näistä ratkaisuista. Ja tämä on aika vahva ominaisuus, koska pelkästään nämä singulariteetit, jotka vastaa saippuakalvoille näitä renkaita, jotka virittää tämän saippuakalvo, ne on niitä singulaarisia pintoja. Vain niillä tämä kvanttifysiikka eri vaikutusperiaatteille. Se on tämä tulema tästä. No sitten on vielä yksi pointti. Ja se on tämä, että tämä maailman geometria voi hyvillä syillä odottaa, että se on uniikki. Se on ensinnäkin ääretön ulotteinen tämä avaruus, ja silloin koko geometria olemassaolo on kaikkea muuta kuin ilmeinen. Ja jos se on olemassa, niin ylipäätään olemassa, niin silloin se saattaa olla yksikäsitteinen. No sitten tämmöinen matemaatikko Fried havaitsi, että näin todella on luuppiavaruuksella, jotka on tämmöisiä yksulotteisia kiemuroita, suljettuja luuppeja. Siinä tapauksessa tämä geometria on tasan yksikäsitteinen. Tämä Kähler-geometria, joka vaaditaan, se on täysin yksikäsitteinen. Ja meillä on hyvät syyt olettaa, koska meillä on dimensioita vielä lisää, jotka vielä pahentaa ja vaikeuttaa tilannetta, että nyt käy ihan samalla tavalla. Tämä fysiikka olisi yksikäsitteinen siitä yksinkertaisesta vaatimusta, että se on olemassa matemaattisesti. Tämä olisi tämä filosofinen pointti tässä. Ja tämä vaatimus on tälle geometrian olemassaololle, että on maksimaaliset symmetriat, jotka on pituudet säilyttäviä muunnoksia. Nämä maksimaaliset isometriat tälle VCVlle, maailmojen maailmalle, ne vaaditaan, jotta tämä olisi tämä geometria olemassa.
No sitten mä mainitsin tämän lukuteoreettisen vision. Ja mä ehkä tätä yritän lyhyesti selittää tässä. Mä tiedän, että tuo on raskasta asiaa. Meillä on nyt tämä geometrinen visio, jota mä selitin, ja sitten on tämä lukuteoreettinen visio, tämä 8-ulotteinen Minkowski-avaruus. Se kompleksifioidaan oktonioneiksi, kompleksifioidut oktoniot, ja siellä puolella on lukuteoreettinen fysiikka. Kaikki yhtälöt on algebrallisia yhtälöitä. Polynomien juuret on olennaisia. Ratkaistaan vain polynomeja. Se on hirvittävän simppeliä fysiikkaa. Ja sitten tällä puolella on vaikutusperiaate, osittaisdifferentiaaliyhtälöt. Mutta sielläkin kaikki redusoituu tämä holomorfia, joka on algebrallinen ominaisuus. Että tällä tavalla me saadaan se dualiteetti. Molemmilla puolilla täällä on luonnostaan hirvittävän yksinkertaista, täällä on sitten yksinkertaista tämän Bohrin rataominaisuuden perusteella. Tämä olisi tämä iso juttu tässä. No pistolinosteista mä en sano mitään, mutta joka tapauksessa tämä valinta tälle hyperavaruuden Emneristi CP2, se olisi yksikäsitteinen monella argumentilla. On monta argumenttia, jotka johtaa samaan tulokseen. Okei. No sitten tässä on tämä kvanttifysiikka lukuteoriana, ennen kuin päästään tietoisuuden teoriaan, joka on sitten ehkä kevyempää, sulatettavaa. Tässä mä aikanaan lähdin liikkeelle. Mä opin periaatteisten lukukuntien olemassaolosta. Ja ne on semmoisia lukukuntia, jotka saadaan, kun lähdetään rationaaliluvuista. Ja sitten rakennetaan tämmöisiä, lähdetään desimaaliluvun yleistyksestä. Korvataan se 10 alkuluvulla. P on 2, 3, 5, 7 ja niin edelleen. Alkuluku ja P:n sarjoja, alkuluvun potenssien sarjoja. Niin siellä voi olla muutamia negatiivisiakin potensseja. Tämmöiset luvut olisi näitä perusobjekteja. Ja niillä on yleensä ääretön koko reaalilukuna, koska se sarja ulottuu äärettömiin ja ne on positiivisia potensseja. Se on se pointti. Desimaaliluvuille ne olisi negatiivisia potensseja. Ja me saadaan sillä tavalla lukukunta, jos me onnistutaan määrittelemään koko tälle periaatteelliselle luvulle normi. Ja se olisi tämä alimman potenssin määräämä. Alin potenssi tässä sarjassa määrää sitä normi. Se olisi hirmuisen karkea normi. Hyvin monta periaatteellista lukua olisi samalla normilla. Ja se määrittelisi topologia. Me voitaisiin sanoa, milloin 2 periaatteellista lukua on lähellä toisiaan. Se olisi tämä idea. Me tehdään tämmöinen topologinen avaruus näistä periaatteellisista luvuista. Ja ne olisi sitten ehkä nämä kognition korrelaatit, näiden ajatuskuplien korrelaatit. Voisi puhua periodista, avaruusaikapinnoista, periodista vastineesta tälle 8-ulotteiselle upotusavaruudelle ja niin edelleen. No sitten me voidaan katsoa, mitä muuta matematiikkaa me saadaan. Me saadaan differentiaalikalkyyli, derivointisäännöt, differentiaaliyhtälöt, ja siellä me törmätään tämmöiseen havaintoon, että nämä differentiaaliyhtälöt ei ole enää deterministisia. Integrointivakio, ne toteuttaa edelleen ehdon, että niiden derivaatta on 0, mutta ne onkin paloittain jatkuvia. Se on periaatteellinen erikoispiirre. Eli me saadaan tämmöinen non-determinismi, ja alkuperäinen idea oli, että okei, olisiko tässä mielikuvituksen korrelaatti? Olisiko nämä periaatteelliset avaruuskapinnat, voisiko niillä kuvata mielikuvitusta, johon liittyy tämä non-determinismi. Tämä kognitiohan on tämmöistä, se haahuilee ja huuhailee ja kuvittelee, ja voisiko tässä olla se periaatteellinen, olisiko tämä periaatteellinen kuvailu oikea tälle ominaisuudelle? No sitten me voidaan edetä, me voidaan ottaa tämmöinen reaaliluvut, mä oon tuossa, sitten tämä kuva, jossa on R, tämmöinen taso, se vastaisi kirjan kantta. Ja sitten olisi 2-adinen lukukunta, 3-adinen lukukunta, p-adinen, niitä sivuja riittäisi vaikka kuinka paljon. Nämä lukukunnat vastaisi kirjan sivuja, se olisi hyvä visualisaatio. Ja mikä olisi yhteistä? Se olisi tämä selkämys. Siinä nämä leikkaa toisissa, ne on näitä rationaalilukuja, nämä selkämyksen pisteet. Että ne leikkaisi rationaalilukuja pitkin nämä kognitio ja sitten aistikokemus, niiden fysiikan, ne leikkaisi näitä pitkin. Näin voi sanoa.
Ja tässä vieläkin tulee sitten, että me voidaan näitä rationaalilukuja laajentaa. Otetaan polynomi, ratkaistaan juuret, rakennetaan kaikki luvut, joissa esiintyy nämä juuret kerrottuna rationaaleilla. Me saadaan rationaalilukujen laajennus, joka on paljon monimutkaisempi. Ja sama voidaan tehdä tälle kirjalle. Me korvataankin nämä PR-lukunnat näillä laajennuksilla, jotka indusoi nämä rationaalilukujen laajennukset. Me saadaan kokonainen kirjasto, valtava kirjasto näitä lukuja. Adele on tämän kirjan nimi. Tämmöinen hierarkia näitä adeleita. Tämä on matemaatikolle tuttu käsite, ja se oli sitten se kognition kuvailu. Ja siihen liittyisi myöskin se hieno piirre, että kuta isompi se algebrainen laajennus, kuta isompi dimensio, sen monimutkaisempi. Ja tähän tulisi sitten tämmöinen evoluutio mukaan. Tämä evoluutio kaikissa skaaloissa vastaisi sitä, että nämä polynomit, jotka määrittelee näitä pintoja, PR-isiä pintoja, niiden aste kasvaisi ja tulisi aina monimutkaisempaa. Se olisi tämä lukuteoreettinen visio evoluutiosta. Se olisi automaattinen seuraus tästä. Se on tavallaan väistämätönkin seuraus. Kvanttihypyltä väistämättä tämä kompleksisuus kasvaisi, koska kompleksisia on äärettömän paljon enemmän kompleksisempia kuin yksinkertaisempia. Eli tämä evoluutio, kognition evoluutio olisi automaattinen seuraus. Se olisi ihan perusmatematiikkaa, peruslukuteoriaa. Eli toi olisi suurin piirtein se visio, joka tässä on takana sitten. No, tämä johtaa sitten tähän kvanttifysiikkaan lukuteoriana. Mä olen nyt perusideat kuvannut tässä. Ja nyt ehkä pikkusen yksityiskohtaisemmin. Mä puhuin jo impulssipaikkaduaalisuudesta. Piste, kolmipinta, impulssi, paikkaduaalisuus, sen yleistys M8H-duaalisuus. Tämä M8 on impulssiavaruuden analogia. M4 CP2 on paikka-avaruuden analogia. Täällä paikka-avaruudessa on nämä nelipinnat, Bohr-radat, ja täällä myöskin nelipinnat, täällä M8 impulssiavaruudessa. Ja täällä on holografia, Bohr-radat, ja täällä on myöskin holografia. Ja tämä M8, se olisi oktoniot, kompleksifioidut oktoniot saadaan. Ja niillä on tätä M4, se olisi sitten kompleksifoidut kvaterniot. Me saataisiin sitä lukukuntien hierarkiaa tänne automaattisesti. Ja tämä olisi tämä lukuteoreettinen tulkinta. Eli nämä geometriset perusobjektit olisi myös nelipintoja tällä M8 puolella. Ja ne määrätys tämmöistä polynomeista, joiden kertoimet on integerejä. Silloin me saadaan algebraisia lukuja nollakohtina, juurina, ja sillä on se ominaisuus, että ne on täysin lukuteoreettisesti universaaleja. Ne on mielekkäitä kaikissa lukukunnissa. Oli se reaalinen, rationaalinen, oli se p-adinen. Lukuteoreettinen universaali olisi täysin universaalia, tämä M8-fysiikka. Jos meillä on reaalinen avaruusaikapinta, niin siihen voidaan liittää sitten p-adinen avaruusaikapinta. Se olisi tämä pointti. Ja nämä avaruusaikapinnat leikkaisivat toisiaan näiden algebraalisten pisteiden kautta, jotka on molemmille yhteisiä. Mä kerron tästä kirja-analogiasta. Reaalit, kaksiadiset, kolmeadiset ja niin edelleen. Ja niiden selkämys tälle kirjalle, siellä olisi nämä algebraaliset luvut, jotka olisi yhteisiä, algebraaliset pisteet tälle avaruusaikapinnalle. Se olisi tämä pointti tässä. Ja nämä polynomit määrittelisivät sitten tämmöisen, niiden juuret niillä olisi tulkita massan neliöinä, ja tämä P-polynomi määrittelisi tämmöisen rationaalilukujen laajennuksen. Sillä olisi joku dimensio, ja se määrittelisi sitten tulkittaessa, se voidaan tulkita. Sillä löytyy hyvä argumentti, miksi se vastaisi tämmöistä Planckin vakiota. Mä puhun efektiivistä Planckin vakiosta varovaisuussyistä. Se olisi joku monikerta minimaalisesta. Eli meillä olisi tämmöinen Planckin vakioiden hierarkia, se olisi jotain täysin uutta. Ja tulkinta olisi tämä mystinen pimeä aine, joka tiedetään olemassa olevassa, mutta josta ei toistaiseksi ole mitään ymmärretty.
se vastaisi näitä faaseja tavalliselle aineelle, joille tämä Planckin vakio olisi isompi kuin tämä tavallinen Planckin vakio. Meillä olisi tämä valaisemattoman aineen tulkinta, ja se olisi sitten biologiasta tämä valaisematon aine tässä mielessä. Se olisi ihan keskeisessä roolissa, koska kuta isompi tämä Planckin vakio, sitä isompi dimensio algebraiselle laajennukselle, sitä korkeampi tämä, voisiko sanoa, älykkyysosamäärä, lukuteoreettinen älykkyysosamäärä, universaali tämmöinen mitta kompleksisuudelle. Sen kompleksisempi ja sen parempi kyky esittää ulkomaailmaa, kaikkia näitä aistihavaintoja, kun tätä kompleksisuutta riittää tällä systeemillä. Tämmöiset hyvin yksinkertaiset systeemit ei kovin monimutkaisia juttuja pysty esittämään. Eli tämä olisi tämä evoluutio vastaisi myöskin tämä Planckin vakio, efektiivisen Planckin vakion kasvuja. Syntyisi aina vain isompia makroskooppisia kvanttisysteemejä. Ja nämä valaisematon aine olisi tällä kenttäkeholla. Sen takia se olisi niin vaikea havaita, koska ei meillä ole kenttäkehon käsitettäkään nykyfysiikassa. Se olisi tällä magneettisella vuoputkilla, sähköisillä kehoilla. Siellä se luuraisi. Tämä tavallisen aineen tasolta sitä ei löytyisi. Okei, no sitten oli tämä holografia, lukuteoreettinen holografia. Meillä on nämä juuret tälle polynomiille, määrittelee massan neliöitä. Ne määrittelee tämmöisiä massakuoria tällä Minkowskin avaruudessa. Massakuori, vastaten näitä juuria. Ne voi olla myöskin kompleksisia algebraisia lukuja yleensä. Ja nyt nämä kolmipinnat, jotka tänne laitetaan näille massakuorille, ne täytyy jatkaa nelipinnaksi. Ja siihen tarvitaan holografia. Ja nyt se olisi tämmöinen lukuteoreettinen holografia. Tarvitaan dynamiikka, ja dynamiikka olisi assosiaatiivisuus. Hirveän luonnollinen. AB kertaa C on A kertaa BC. Assosiaatiivisuus. Sulut voidaan jättää huomiotta kertolaskussa. Ja näin tapahtuisi täällä normaaliavaruudessa, tälle avaruusaikapinnalle, tälle nelipinnalle täällä M8. Se olisi tämä normaali avaruus, siellä pätisi assosiaatiivisuus. Tangenttiavaruus johtaa triviaaliin tuloksiin, sen mä opin ihan viimeisen vuoden aikana. Eli meillä olisi tämmöinen lukuteoreettinen holografia, joka perustuisi assosiaatiivisuuteen. Ja siitä se korvaa olisi vastine tälle tavalliselle holografialle. Ja sen jälkeen tämä duaalisuus. Me kuvattaisiin nämä nelipinnat M8 avaruusaikapinnoissa täällä Emleristi CP2. Se olisi tämä impulssipaikkadualismi analogia, koska tämä olisi impulssiavaruus, tämä oktoninen avaruus, ja tämä olisi tavallaan paikka-avaruus, tämä hyperavaruus. Ja no tässä on sitten tämä Emleristi CP2 valinta on uniikki monista vaatimuksista. Tämä dualiteetti ensinnäkin täytyy olla olemassa, se fiksaa sen. Sitten tämä pistoolin noste, josta mä en puhunut mitään, se on olemassa vain, jos meillä on tämä Emleristi CP2. Sitten standardimallin kenttien, symmetrioiden kvanttilukujen geometrisointi ja sitten tämä maailman geometria. On hyvät syyt olettaa, että se on yksikäsitteinen ja kohtuullisen hyvä arvaus, että tässä se on se. Niiden täytyy olla, tämä VCV on määritelty Emleristi CP2. Se olisi tämä, mikä tässä nyt olisi tämä optimistinen lopputulema. Okei. Ja sitten on tämä tietoisuuden teoria. Se oli tämä toinen palanen tässä. Ja tämä nyt ei ole ehkä niin raskasta kuin tämä, eikä teknistä kuin tämä, mitä mä puhuin tässä. Ja nytkin me lähdetään ongelmista. Ja kvanttimittausteorialla on ongelma. Meillä on kvanttimittaus, lopputulemia, äärellinen määrä tyypillisesti, mutta ei voida ennustaa mikään. Todennäköisyyksiä pelkästään. Schrödingerin yhtälö ennustaa täysin yksikäsitteisen unitaarisen aikaevoluutio. Nämä on ristiriidassa keskenään ja siinä on loputon määrä tulkintoja, joilla tästä pälkähästä yritetään päästä eroon. Sitten on tällä filosofian puolella, tietoisuuden filosofian puolella tämä vapaan tahdon ongelma. Sen me koetaan suoraan, jokainen ryhtyessään selittämään, mitä tein tänään, kertoo, että tein tämän valinnan, päätinkin tehdä noin.
ei me kyetä puhumaan tekemisistämme ilman, että tämä implisiittinen usko vapaaseen tahtoon tulee ilmi. Mutta se kielletään tällä fysiikassa ja johtuen siitä, että tämä klassinen fysiikka ei kerta kaikkiaan kykene kuvaamaan tätä vapaata tahtoa. Se on deterministinen, ei siellä ole mitään sijaa vapaalle tahdolle ja ei tässä ole mun mielestä mitään muuta syytä tälle fysikalismille kuin tämä. Mistä ei voi puhua, siitä on vaiettava. Se on hyvin konkreettinen johtopäätös. Ja tämä mahdollinen ratkaisu olisi hyvin yksinkertainen. Meillä oli tämä Bohrin ratojen avaruus, tämä maailmojen maailma. Bohrin ratojen kvanttisuperpositiot on kvanttitiloja. Ne on ihan tämän elektronin tilojen atomissa yleistys. Ne on superpositioita näistä avaruusaikapinnoista Bohrin radoista. Ja tämä superpositio korvautuu uudella kvanttihypyssä. Ei sen kummempaa. Ei näille Bohrin radoille tapahdu yhtään mitään. Ei me mennä peukaloimaan tätä determinististä klassista dynamiikkaa. Se on ihan ok. Me tehdään vaan se korvaus. Me mennään vaan tälle korkeammalle tasolle 3-ulotteista 4-ulotteisen näihin Bohrin ratoihin. Se on tämä pointti ja koko se perusparadoksi katoo samassa. Ei meillä ole enää mitään tätä ongelmaa. Okei. Ja tästä on yksi seurausta. Meillä on 2 aikaa ja 2 kausaliteettia. Ensinnäkin tämä kvanttihypyt, tilafunktion reduktiot, ne määrää vastaista tätä koettua aikaa. Se on tämä tulkinta. Ja sitten olisi tämä geometrinen aika, joka vastaisi tätä avaruusaikapintoihin liitettyä aikakoordinaattia tai sitten tämä Minkowski-avaruuden aikakoordinaattia. Ne on 2 eri aikaa ja 2 kausaliteettia. Vapaan tahdon kausaliteetti, kvanttihypyt, non-determinismi ja sitten geometrinen kausaliteetti, joka on deterministinen. Ne on 2 eri kausaliteettia ja 2 eri aikaa. Ja sitten on kahdenlaisia kvanttimittauksia, myöskin standardit kvanttifysiikassa. Meillä on nämä isot kvanttihypyt, jotka tapahtuu alkeishiukkastasollakin, joissa TGD ennustaa, että ajansuunta muuttuisi. Mä tuun siihen kohta. Ja sitten on nämä tämmöiset heikot mittaukset, jotka kvanttioptikot on introdusoineet. Ne on tämän Zeno-efektin yleistys. Zeno-efektissä sä mittaat yhä uudelleen näitä observaabeleita, jotka on samat, ei tapahdu mitään. Vaadittu kattila ei kiehu. Mutta sitten kvanttioptikot väittää, että kyllä se pikkasen porisee. Ja ne puhuu heikosta mittauksesta. Ne heikot mittaukset ei aiheuta mitään dramaattisia efektejä ja tämä on se lähtökohta. Zeno-efektin yleistys. Nämä pienet tilafunktioreduktiot olisi tämä Zeno-efektin yleistys. Ja ne vastaisi sitä, mä voin kuvata sen tällä kausalitimanttista lähtemällä. Mulla on tämä kausalitimantti, sillä on tuossa kuvassa ensimmäisessä, toisessa, kolmannessa alareuna on fiksattu. Sillä ei tapahdu mitään. Se on se kattila, joka ei kiehu. Kvanttitilat sillä ei muutu. Kaikki pysyy samana. Jos jokaisessa tämmöisessä kvanttimittauksessa mitataan samoja observaabeleita, jotka kommutoi näiden kvanttitilat määrittelevien observaabilien kanssa. Ja tämä yläreuna, se voi siirtyä ja tilat sillä muuttua. Tämä holografia sallii, koska se ei ole täysin yksikäsitteinen. Tämä olisi tätä normaalia olemista. Pieniä kvanttihyppyjä, ei mitään dramaattisia hyppyjä. Mikään ei muutu tällä passiivisella reunalla. Ja tämä tajunta itse, tietoinen entiteetti, se olisi tämä kvanttihyppyjen sarja. Olisi unitaarinen aikaevoluutio, kvanttihyppy, unitaarinen aikaevoluutio, kvanttihyppy. Se olisi tämä pieni tilafunktioreduktio. Se olisi tämä Zeno-efektin yleistys fysikalismi, jonka tehneet kvanttioptikot jo. Tämä von Neumannin väite ei ihan pidä paikkaa, se on liian rankka idealisaatio. Ja sitten tämä aika. Meillä on tämä geometrinen aika, se on tämä etäisyys näiden kärkien välillä ja se kasvaa. Ja se on se geometrinen aika, joka korreloi näiden subjektiivisen ajan kanssa. Kvanttihyppyjen sarja, subjektiivinen aika, tämä kasvava etäisyys, geometrinen aika. Että me saadaan kaunis vastaavuus. Sehän se oli perusongelma, saada vastaavuus näiden 2 ajan välillä
olettamatta, että ne on samoja niin kuin fysikalisti tekee. Ja päätyy probleemoihin, koska subjektiivinen aika sillä on vain nykyhetki ja menneisyys. Tulevaisuutta ei ollenkaan, geometrinen aika, ikuisuus, ei ollenkaan nykyhetkeä. Subjektiivinen aika, se on irreversibili, että se voi elää haudasta kehtoa. Ja geometrisessä ajassa ei mitään tämmöistä, se on reversibili. Eli tämä selittää nämä erot ja myöskin tämä korrelaatio. Sitten on nyt viimeinen osuus alkamassa, toivottavasti kärsivällisyyttä riittää, nämä isot tilafunktioreduktiot. Ja niissä ne on niitä tavallisia, niiden vastineita. Ja isossa tilafunktioreduktiossa muuttuisi tämä ajan suunta, nämä roolit näille passiivisille ja aktiivisille muuttuisi. Aktiivista tulisi passiivinen ja sitten lähdettäisiin menemään tuonne ajassa taaksepäin. Ajan suunta muuttuisi. Tämä tajunta, se itse, se kuolisi ja reinkarnoitus vastakkaisella ajansuunnalla, näin voi sanoa. Ja sitä me tehdään esimerkiksi, kun me nukuttaisiin. Aamulla me taas herättäisiin alkuperäisessä ajansuunnassa. Se olisi tämä tulkinta. Ja tämän voi indusoida ihan tuonne pieni häiriökin, jos nämä mitatut tilat tässä pienissä tilafunktioreduksissa ja observabilit ei ole enää kommutoi tämän alareunan kanssa, niin silloin se tapahtuu se. Ja se voi tapahtua tuolla tilapäisesti vähän aikaa väärään suuntaan ja sitten taas alkuperäiseen. Okei. No sitten evidenssiä. Nyt voi kysyä evidenssiä. Tässä on pari vuotta sitten Minev-niminen fyysikko, nuori fyysikko, atomifyysikko, havaitsi, että kun tutkitaan atomistisen systeemin kvanttitransihyppyjä, niin näyttääkin, että sinne johtaa siisti deterministinen aikakehitys. Näin ei pitäisi olla, jos tämä kvanttihyppy on sitä, mitä me normaalisti olemme. Se on täysin epäjatkuva. Sinne näyttää johtavan siisti deterministinen aikakehitys näihin eri tiloihin, jotka on mahdollisia. Ja tulkinta olisi tietysti, että okei, se kvanttihypyssä ajansuunta muuttuu. Ja se deterministinen aikakehitys lähtisi täältä lopputilasta ja menisi menneisyyden suuntaan. Se olisi tämä pointti. Me selvittäisiin siitä tulkintaongelmasta. No Libet havaitsi sitten, että kun koehenkilö nostaa sormen pystyyn, niin aivossa alkaa tapahtua paljon aiemmin. No ei paljon, murto-osa sekunnin aiemmin. Nykyään jo se minuuteista puhutaan. Jotain alkaa tapahtua aiemmin. No fysikalisti sanoi ilman muuta, että okei, tässä se on todistettu, ei ole vapaata tahtoa. Tämä aivotoiminta aiheuttaa tämän kokemuksen vapaasta tahdosta. Mutta sitten tämä toinen tulkinta olisi, että tämä ajansuunta muuttuu tässä, kun mä teen tämän sormen pystyyn noston ja aika kääntyy. Ja se aiheuttaa tämän menneisyyden aivoissa, geometrisen menneisyyden aivoissa tämän aktiviteetin. Eli siinä muuttuisi tämä ajansuunta nytkin. No maanjäristykset on tämmöisiä, niissä ennustettiin, että syntyy tämmöistä ELF-säteilyä, 10 Hz ja tämmöisiä taajuuksia. Mutta havaittiinkin, että ennen maanjäristystä syntyy. Silloin selitys oli, että okei, makroskooppinen kvanttihyppy, joita TGD ennustaa, tapahtuisi, ajansuunta muuttuisi, ja se olisikin sitten, me havaittaisiin ennen maanjäristystä tässä geometrisessä ajassa nämä ELF-säteilyt. No sitten on vielä tähdet, galaksit. Nyt on havaittu jopa galakseja hyvin varhaisessa maailmankaikkeudessa, jotka on valtavan pitkälle kehittyneitä, valtavan massiivisia. Toisaalta ei niillä ole aikaa ollut kehittyä tässä normaaliskenaariossa. Niiden pitää olla pieniä, ihan tämmöisiä alkioita. Mutta selitys olisi taas se, että ne on elänyt ajassa edestakaisin. Näitä isoja kvanttihyppyjä ja koko ajan kehittynyt. Tämä lukuteoreettinen evoluutio on monimutkaistunut koko ajan ja kasvattanut niiden koko, koska tämä kausaalitimantti kasvaa koko ajan aina vain isommassa, ainakin tilastollisesti. Eli tämä selittäisi nämä mystiset havainnot, jotka on todella, ei soi alkuunkaan tämä visio siitä, miten galaksit muodostuu, miten tähdet muodostuu. Ja sitten vielä biologia. Siellä on itseisorganisaatio, joka rikkoo toista perussääntöä. Meillä otat molekyylin rakennuspalikoita, ne itse organisoituu spontaanisti monimutkaisiksi molekyyliksi. Se ei sovi toisen perussääntöön ollenkaan. Pitäisi tapahtua täysin päinvastainen. Ja tapahtuisikin päinvastaisessa ajansuunnassa. Ne hajoisi nämä
tuotetut monimutkaiset molekyylit, ne hajoaisi päinvastaisessa ajansuunnassa. Tämä ajankäyttö näkyy sielläkin. Tämä ei ole mun havainto. Van Tappi, italialainen fyysikko, havaitsi vuosikymmeniä sitten ja esitti, että se todella tapahtuu tämä ajankääntö. Ja puhuu syntropiasta entropian vastineena tässä käännetyssä ajansuunnassa. No sitten vielä on tämä homeostaasi. Biologiset systeemit, elävä aine eroaa kuolleesta. Otetaan koivuhalko esimerkiksi. Jos sä tönäset sitä, niin se kaatuu. Jos sä otat vaikkapa ihmisen siihen, niin ei se mihinkään kaadu. Se reagoi välittömästi ja korjaa asentoonsa. Ne on ihan erilaisia. Tämä on yksi kriteeri sille, mitä on olla elävä. Ja tässä olisi ihan sama juttu. Ensinnäkin nämä biologiset systeemit on kaikissa skaaloissa, myös molekyyliskaaloissa. Ne on koko ajan kaatumassa johonkin suuntaan. Aina tulee korjausliike. Ja jos halutaan ymmärtää se komputerismissa, niin vaatii hirvittävän monimutkaisia systeemejä, joissa korjausten korjauksia, tämmöinen hierarkia, kontrollia. Mutta nyt tämä ajansuunnan kääntö ratkaisi koko ongelma. Kun ryhtyy kaatumaan, ajansuunta muuttuu, palaa takaisin. Se olisi täysin automaattinen. Luonto huolehtisi tästä. Ei meidän tarvitsisi rakentaa tietokoneohjelmia ja monimutkaisia malleja. Biologia säästö siltä. Okei, mä luulen, että tässä nyt on tämä kaikki. Ja mä tuossa olen listannut nämä kaikki hienot asiat. Mä luulen, että ne on tullut selväksi tuossa jo muutenkin, että mä oikaisen, kun okei. Kiitos. Selvä. Pois. No niin, kuuluu. Ei kuulu. Joka tapauksessa nyt voi esittää kysymyksiä. Se oli varsin niin kuin mielenkiintoinen. Toivon mukaan jotain tuli. Tässä tuli aika paljon materiaalia. Herätti paljon kysymyksiä. Joo, se voi kysyä. Minä kohta johdan koko matematiikan tästä mallistasi. Anteeksi. No, minä jo melkein odotin, että sinä kohta johdat koko matematiikan tuosta Ei, mä matematiikkaa mä johdan fysiikan matematiikasta enemmänkin päinvastoin. Mutta kyllähän täällä on vahvat yhdet matematiikkaa, myöskin tämmöisiä matematiikan ongelmia. Matematiikka on vielä joku erillinen rakenne. No tämä onkin mielenkiintoinen kysymys. Onko se erillinen? Kyllähän tässä koko fysiikka olemassaolo palautuu matemaattisen rakenteen olemassaoloon. Tämä fysiikka on yksikäsitteinen olemassaolosta, matemaattisesta olemassaolosta. Siinä mielessä sä oot oikeassa. Ja sitten voi myöskin sanoa sen, että nämä kvanttitilat, nehän ei ole tarpeen olettaa, että niiden takana on joku fysiikka vielä. Riittää olettaa nämä maailman spinorikentät, jos sanotaan se hyvin monimutkaisesti, niin nämä kvanttihypyt niiden välillä, ne antaa sen tietoisen kokemuksen. Ei meidän tarvitse olettaa enää yhtikäs mitä. Meillä on tämä matematiikka, tämä kvanttiplatonia, voisi sanoa näin. Ja se tietoisuus tulee sieltä, kun tämä systeemi hyppii näiden kvanttiplatonian pisteiden välillä näillä kvanttihypyillä. Että me päästään yhdestä ontologista tasosta kokonaan eroon. Ei tarvita mitään jotain hämäräperäistä fysiikkaa siellä näiden matemaattisten objektien tasolla, koska tietoinen kokemus täytyy selittää. Ja se riittää, jos me se selitetään, niin ei tarvitse olettaa mitään ylimääräistä. Siinä mielessä tämä matematiikka tulee kyllä hyvin vahvasti olemassa olevan vastineeksi. Mä oon kyllä oikeastaan vielä kyllä ymmärtänyt, että se nykyisten ihmisten ja eläinten niin kuin tietoisuus syntyy neuraaliverkkojen kytkennästä. Tuo jo ihan uusi taso siinä. Kyllä tässä ne on ihan samalla tavalla mukana, mutta nämä tuo sen kvanttitason, että mä puhuin näistä sähköisistä
kehoista ja magneettisista kehoista, magneettisista vuoputkista, jotka niitä yhdistää, niin ne olisi näiden esimerkiksi neuraaliverkkojen takana. Ne olisi se kontrolloiva taso tällä biologiassa. Tämä valaisematon aine, ison plankkivakiofaasit, se olisi näillä magneettisilla vuoputkilla ja sähköisillä kehoilla, ja ne kontrolloisi tämä kenttäkeho, kontrolloisi tätä bioainetta. Ja sehän me vaan nähdään, koska meillähän tämä nykyfysiikka ei se ymmärrä valaistua ainetta, ei se osaa sitä havaita. Se on sillä kenttäkeholla se valaisematon aine, valaisematon pimeä aine, ja se olisi se pomo. Se pomottaisi sitä, mitä me kutsutaan biologisessa aineeksi. Tarkoitatko siis, että neuraaliverkot keinotekoiset neuraaliverkot eivät toimisi samalla tavalla missään tapauksessa, koska niitä puuttuu tämmöinen kvanttitaso? Se on mielenkiintoinen kysymys. Mulla on semmoinen vahva tunne, että ne ei riitä biologian kuvaamiseen. Nämä ei riitä biologian kuvaamiseen, koska ne on deterministisia. Sinne voidaan lisätä jotain satunnaisuutta, satunnaislukugeneraattorita, mutta ne on liian yksinkertaisia. Sieltä puuttuu tämä kvanttihyppy. Se meidän intentio perusta ja vapaan tahdon perusta. Nämä biosysteemit on ennustamattomia, niin ne käyttäytyy odottamattomalla tavalla, ja se on se, mikä tekee niistä elävää. Tässä on tietyllä tavalla määritelty jonkunlainen raja siinä, että biologiset, mutta eikö tämmöisiä kvanttiajattelua voisi melkein tapahtua elottomassakin luonnossa? No se on ihan sitten määritelmäkysymys. Kysymys, missä skaalassa se elämä? Niin me esimerkiksi määritellä, että se, missä tätä kvanttitasoa tapahtuu, niin se on sitten elollista, oli se sitten mitä tahansa. Näin minä itse asiassa väitänkin, että esimerkiksi alkeisokkaassa fysiikassa vaan se skaala on niin tavattoman pieni, ja ne aikaskaalat, mitä tämä tajunta kestää ennen kuin tulee seuraava iso kvanttihyppy, se on niin tavattoman lyhyt, että se on meidän havaitsemattomissa. Sitten kun tullaan tänne makroskaaloihin ja tämä tietoinen entiteetti voi elää vaikkapa nyt 100-vuotias, niin silloinhan se havaitaan ja se tulee ilmeisesti. Ja tämä ajan suunta tulee näkyviin. Tämä ajan suunta on ihan olennainen. Kuinka pitkään se annettu ajan suunta kestää? Jos se kestää jonkun elektronin, komptonin ajan verran, niin ei meillä ole mitään mahdollista havaita sitä. Mutta sitten kun mennään vuosiin, niin sitten tilanne muuttuu, että nämä makroskaaloissa, mutta sehän edellyttää, että meillä on tämä makroskooppinen kvanttikoherenssi, jonka lukutarjoittinen lähestymistä saa ennustaa. Meillä on kokonainen skaala näitä näitä Comptonin pituuksia, Comptonin aikoja ja mielivaltaisen suuri, että se olisi tämä yksi iso juttu. Fysiologian harrastajille saattaa olla kyllä vähän outo ajatus, että aikasiirtymää menneisyyteen tapahtuisi näissä sykleissä, jotka mielestäni... Joo, se on, että sillä voi perustella... Kemian tasolla. Tätä voi, niin, voiko? Se on sitten, puhutaan tietoista kokemuksesta, mitä on uni. Mitä tapahtuu, kun mä nukun? Mä en muista siitä mitään muuta kuin tästä heräämisvaiheesta. Mitä se on? Miksi mä en muista? No jos käy niin, että ajansuunta muuttuu, niin sitten kun mä aamulla mietin ja pohdin, että miksi mä en muista mitään. Silloin mä tajuan, että okei, se on siellä menneisyys, se kausalitimantti, ja se lähettää klassisia signaaleja, mutta ne menee tuonne takaa menneisyyteen. En minä niitä saa, niitä klassisia signaaleja, jotka on helppo vastaanottaa. En minä niitä saa vastaanotettua. Koko maailmasta puolet voi olla toisessa ajan suunnassa, mutta en mä havaitse sitä. Se on se pointti. Okei. Puolet tästä maailmasta voi elää toiseen ja todennäköisesti elääkin, enkä mä havaitse sitä ollenkaan, koska signaalit menee toiseen suuntaan. Voi tulla tuommoisia heikkoja efektejä, mutta ei tuommoisia klassisella tasolla. Nämä on ne vahvimmat signaalit. Hetkinen, sinähän melkein selität, että jos asiat unohtuvat, niin se on kvanttifysiikkaa. On siinä sekin. Ja muistaminen on myöskin kvanttifysiikkaa olennaisesti. Olisi tässä kuvassa. No okei, kaikkihan tietysti on kvanttitasolla tapahtuvaa. Okei, no niin täypäs vähän muillekin kysymyksiä. Joo, kiitos hyvistä kysymyksistä. Niin eikö nämä kaikki mannerajat, ne on ihan vaan spekulaatiota? Onhan ne spekulaatioita. Missä tuoda täällä mukaan?
Tässä tämä madonreikä täällä mun kuviossa, se on vähän eri asia kuin tämä yleisen suhteellisen teorian madonreikä. Ne on ihan, jos sä otat tämmöiset 2 avaruusakkapintaa, ne koskettaa toisen, niin sinne syntyy tämmöinen madonreikä kontakti. Ei siinä ole sen kummemmasta kyse. Ja ne on todella hirvittävän lähellä toisiaan, 10 Planckin pituutta. Eli siinä tulee väistämättä näitä kosketuksia. Ja jos sitten vielä niin hassusti käy, että siinä on magneettinen vuo siinä madonreiässä, ne on stabiilista, ei katkaise millään. Meillä on tämmöisiä, tämä TGD ennustaa monopolivoita. Ikään kuin meillä olisi vuoputken päissä magneettiset varaukset vastakkaiset. Tosiasiassa ne on aina suljettuja vuoputkeja ja siellä viittaa magneettinen vuo, joka on kvantittunut. Se on niin kuin magneettinen varaus. Ja jos menee avaruusakkaleelta toiselle, niin on stabiili, et sä sitä saa poikkastua. Ja nämä olisi alkeisiuksista rakennuspalikoita, nämä wormhole-kontaktit. Ne olisi ihan toinen taso, missä ne näkyisi, kuin täällä yleisessä suhteessa, jonne sä voit panna sinne vaikka avaruusaluksen sinne madonreikään. Nämä on ihan toisessa skaalassa. Että ne topologia on sama. Siinä mielessä ne on verrattavissa toisiinsa. Sitten mua häiritsee tämä, kun tässä aika vapaasti otettiin vaan ulottuvuuksia siellä täällä, niin heiteltiin, että... Siinä on nämä ulottuvuudet on kyllä, että standardimallin lähtökohtana. Standardimallin lähtökohtana, silloin mulla on M4 risti CP2. Ei siinä muita vaihtoehtoja ole. Tämä CP2 geometrisoi standardimallifysiikan. Kuinka realistisesti sä ajattelet? Onko ne vain matemaattisia? Mä pystyn tekemään esimerkiksi TGD, mä saan massalaskut, massat ennustuu samalla 10% tarkkuudella. Tämä formalismi on p-äärinen termodynamiikka. Sen mä tein jo joskus 93-95 sillä välillä. Ja sehän johti tähän kognitiofysiikkaan, että ne on todella tarkkoja laskuja. Ja tämä p-äärinen formalismi, se on äärimmäisen vahva. Siinä pari alinta kertalukua antaa käytössä eksaktin vastauksen. Eksaktin vastauksen. Tämä p-äärinen matematiikka on äärimmäisen tehokasta. Ja sen takia voi ajatella, että kognitio on sen valinnut. Kognition täytyy olla todella tehokas. Tämä p-äärinen avaruusaikapinta antaisi mallin tälle hiukkaselle. Ja se olisi hirvittävän simppeli malli. Se olennaistaisi kaikkein olennaisimmat bitit. Ja sen takia tämä toimi niin hyvin, tämä p-äärinen termodynamiikka, kun se toimi. Tämä olisi yksi tulkinta. Että siellä on hyvin vähän parametreja. Tämä p-äärinen termodynamiikka toimii vain konformi-invariantille systeemille. Se on ensimmäinen. Ja sitten siellä ei ole mitään muuta kuin tämä p-äärinen alkuluku parametrina. Ja siinäpä ne onkin. Sitten on tämä hiukkasen nämä sisäiset kvanttiluvut. Se on hyvin vahvoja ennustuksia johtaa, koska tuo lukuteoria, tämä lukuteoreettinen olemassaolo tälle termodynamiikalle. Esimerkiksi lämpötila kvantittuu 1 per integeri. Ja nämä hiukkasille ne olisi se pienin integeri 1. Näin osoittautuu. Että se tulee valtavan vahvoja ennustuksia lukuteoreettisesta olemassaolosta. Tätä ontologiaa, tämä olemassaolo, kun siihen tuodaan se sekä lukuteoreettinen että geometrinen, sen jälkeen alkaa tulla ennustuksia. No mitäs nämä sitten esimerkiksi kosmologiset ennustukset? Sellaisia tästä ei ilmeisesti kumminkaan saa. On siellä kosmologian ihan yksi ensimmäinen, koska se on helppoa. Siitä mä tietysti lähdin liikkeelle kosmologiasta. Siitä tulee kosmologia, inflaatioteorian analogia, inflaatioteoria, sille tulee vastine. Ja siellä on sitten tämmöiset ei-einsteinilliset avaruusajat, joiden projektio ei ole enää neliulotteinen tähän Minkowski-avaruuteen. Ne ei ole enää näitä lehtiä, vaan tämmöisiä kaksiulotteinen projektio. Magneettiset monopolivuoputket olisi se perusobjekti. Ne olisi tämä varhainen maailmankaikkeus. Jos siellä olisi ne populoisi tämän varhaisen maailmankaikkeuden ja sen jälkeen ne alkaisi
paksuuntua, voi sanoa näin. Niistä tulisi magneettisia vuoputkia näistä säijäradoista. Ja sen jälkeen me saataisiin tämä malli tälle, miten syntyy kvasaarit, miten syntyy galaksit, miten syntyy tähdet. Ne olisi näiden magneettisten monopolivuoputkien vyyhtejä. Tämmöistä spagetista mä puhun. Vuoputki-spagetti. Ja musta aukko olisi sitten tämmöinen, jos se spagetti on niin tiheä kuin se pystyy olemaan. Se täyttäisi koko tilavuuden. Tämän tyyppisiä ennustuksia sieltä tulee sitten ja aika tarkkoja ennustuksia. Sitten nämä uusimmat havainnot tästä, jotka on tullut tästä James Webbistä, niin ne tukee tätä kuvaa. Ja mä itse asiassa kirjoitin tästä pitkän artikkelin, 2 artikkelia tämän inspiroimina, näiden havaintojen inspiroimana. Sieltä tulee aika konkreettinen malli, miten syntyy galaksi, kvasaari, miten syntyy tähti, miten syntyy planeetta. Ja kaikkialla nämä vuoputket olisi olennaisia. Ne olisi myöskin biologiassa olennaisessa roolissa. Miten varmasti sä uskot, että tämä malli on totta? En mä varsinaisesti halua määritellä, sanoa, että mä uskoisin. Mä kehitän sitä ja testaan ja tämä fraktaalius on niin ihastuttava asia, että mä saan koko ajan anomalioita, joita mä voin ratkaista, esittää ratkaisu. En minä muuta voi tehdä. Tämä on valtavan hauska älyllinen peli, jossa vielä tälläkin iällä pystyy tuottamaan koko ajan artikkelia tulee tasaisesti. Ihan sen takia, että se toimii. Mutta ei tämä ole uskon asia mulle ollenkaan. Mitäs sitten tämä on sun mielestä yksinkertainen ja millä perusteella? Yksinkertaisuus on ensinnäkin se, esimerkiksi nämä avaruuspinnat, ne on äärettömän yksinkertaisia. Ensinnäkin siellä on 4 kenttämuuttuja, CP2-koordinaatit tälle Einstein-avaruusalueelle. 4. Tämmöisessä mittakenttäteoriassa tyypillisesti on tuhansia. Ja sitten on vielä tämä holografia, että ne on näitä Bohr-radan kaltaisia. Se on äärimmäisen vahva ominaisuus ja tuloksena on minimaalipinta. Minimaalipinnat voidaan ratkaista. Ja sitten tällä M8 puolella polynomit määrittelee nämä kaiken. Eli se on todella polynomit, joilla on integrerikertoimet. Ne on se kaiken ydin. Että tämä on todella yksinkertainen visio tässä mielessä. Mutta totta kai tässä on korkein tämmöistä kovaa matematiikkaa. Tässä ei selvitä ilman lukuteoriaa ja geometrian yleistystä ja niin edelleen. Joo, nimenomaan Simo Salo. Joo. Mä olen täällä tilaisuuksissa, että tämmöisiä maallikon kommentteja ennenkin heittänyt, niin otettakoon nyt sellainen esille, että se vaikka loppukevennykseksi. Äsken tuossa mainittiin vähän, että puhuttiin unesta ja kysyitte vähän, että mitä uni on. Niin mä nyt on sen esille, että kuinka olisiko ollakaan, mä juuri tänä aamuna olin siinä tilanteessa, että minäpä muistin hetken aikaa, mitä minä olin nähnyt unessa. Ja tilanne oli se, että minulle oli juuri suotu mahdollisuus toimia harjoittelijana USA korkeammassa oikeudessa. Mä olin erittäin innostunut aamulla tilanteesta. Hetkinen, että minäkin voin, niin kuin, mulla on uusia mahdollisuuksia vielä edessä. Joo. Onko tämä nyt joku kvanttihyppy sitten, jonka minä kohin? Joo, tämä on mielenkiintoinen tämä uni ja nukkuminen. Ne on 2 eri asiaa. Nukkuminenhan on siitä, että nämä väitän, siitä sä et muista mitään. Uni on se, just kun sun aivot on osittain hereillä. Ne on jo tässä normaaliajansuunnassa ja siitä sä muistat. Ainahan mä tiedän, koska mä herään jatkuvasti monta kertaa yön aikana ja sen jälkeen painellaan vessaan ja tullaan takaisin, jos on aina uni, johon liittyy vesi jollain tavalla. Tavallaan se liittyy tähän heräämisvaiheeseen, kun aivot on osittain valveilla, ehkä aivorunko tai jotain mutta se varsinainen nukkuminen, jolloin sä oot todella kokonaisuudessaan toisessa ajansuunnassa. Siitä et muistaisi mitään, koska kaikki signaalit lähtee menneisyyteen siellä. Et sä niitä ota vastaan. Tämä ratkaisisi myöskin, tämä totta kai ensimmäinen vasta-argumentti, että olisi meidän pitänyt havaita nämä vastakkaisessa ajansuunnassa elävät systeemit. Mutta eipä niitä havaitakaan noin vaan. Signaalit menee väärään ajansuuntaan, klassiset. Täytyy olla puhtaasti kvanttisignaaleja. Nekin on mahdollisia, mutta niiden todennäköisyys niiden avulla havaita tätä vastakkaisessa ajansuunnassa elävää porukkaa, ne on hyvin pienet. Se on tämä clue tässä. Joo, kiitoksia.
Tuli mieleen tässä tietysti valtava paketti, joka on kymmenien kuluessa rakentunut ja siitä hyvin vaikea sitten saada kiinni kiinnostavia asioita ja yhteyksiä ja siellä täällä niin kuin tuntuu välähdyksenä, että tämä on mielenkiintoista. Mutta tuli mieleen, että tavallaan, että muodostuuko tästä teille itselle sellainen kokonaiskäsitys tästä niin kuin koko todellisuuskuvaa, ja niin kuin, joka käsitteellisesti tai visuaalisesti jollakin tavalla saisi. No kyllähän tämä nimenomaan... Onko se pelkästään niin kuin matematiikan avulla pääsee? Kyllä mä sanon, että mä itse ajattelen nimenomaan visuaalisesti. Tämä matematiikka, en mä tuonut yhtään kaavaa muuta kuin M-CP2, että se on käsitteellistä. Tätä kieltä, se on varmastikin hirveän tärkeä, tämä kielellinen, että sulla on käsitteet kohtuullisen tarkat, mutta et sä sorru tuottamaan jumalatonta kaavapötköä, josta kukaan kuolevainen ei ota selvää, kun tästäkään on vaikea saada selvää. Ja sitten tämmöinen visuaalinen avaruus. Mä puhun koko ajan avaruusaikalehdistä ja lasilevyistä ja kaikkea tämmöistä. Niin, ne hahmottuu sulle ihan niin kuin... Nimenomaan visuaalisesti sitten, mikä se idea siinä on. Sitten ne kaavat on erikseen, mutta ei ole musta niin olennaisia. Se on se, kaikki matematiikka, geometria lähtee visualisaatiosta. Se on aina visualisaatio ja se yleistetään sitten. Sitten on tietysti vaikea hahmottaa korkeimmissa dimensioissa, mutta kyllä samat ideat on siellä mukana. Onko vielä aikaa? On meillä vielä 5 minuuttia. Kiitoksia. On Matin kanssa käyty, Marko Mattinen tosiaan mun nimi. Matin kanssa käyty läpi tässä parin vuoden takaa kokoonnuttu pienellä opiskeluryhmällä melkein viikoittain ja keskusteltu sitten. No melkein voi sanoa kaikesta taivaan ja maan välillä, mutta on käsitelty nimenomaan tätä TGE-mallia paljon. Ja joka kerta nousee tietysti aina uusia kysymyksiä. Itsellä ei ole tämmöistä niin kuin formaalin matematiikan, varsinkaan niin kuin yliopistotason matematiikan opintoja takana, niin tämä on semmoista niin kuin hakemista koko ajan, että mitä nämä kaikki tarkoittaa. Taas tuli monia kysymyksiä, mä haluan yhden nostaa niistä kysymyksistä nyt esiin, kun Matti puhut siinä niistä avaruusaikalehtien liitsautumisesta. Me litistetään, niin mitä tämä niin ontologisesti nyt niin kuin, tarkoittaa, eli tavallaan tämmöisen niin todellisuuskäsityksen kannalta, voidaanko me ajatella, että ennen sitä liitsautumisvaihetta on olemassa jollakin tavalla joku todellisuus olemassa, entä sitten sen niin kuin prosessin aikana, onko se niin kuin oma todellisuutensa, entä sitten kun se tavallaan se prosessin liitsautuminen on tehty siinä? Joo, mä ymmärrän kysymyksen, että tämä liitsaus on tämä kuvannollinen termi, kun siirrytään tänne kenttäteorian rajalle. Ja silloin on pakko jättää huomiota kaikki tämä monilehtisyys ja wormhole-kontaktit, ne kaikki katoo sitä se topologia. Ja sitten korvataan tämä lasilevyn sisältö sitten tämmöisellä tasolla. Sitä on kyse, joka geometria pikkusen kaarvoitetaan, että saadaan gravitaatio, sitten sinne täytyy mittakentät lisätä. Ja nehän saatiin sitten ihan summina näistä avaruusaikalehtiin liittyvistä mittakentistä ja gravitaatiokentistä. Sinänsä tämä liitsaaminen, se ei ole fysikaalinen prosessi. Se on tämmöinen prosessi, jolla me päästään tähän nykykuvaan, jonka antaa sitten standardimalli esimerkiksi. Siitä on kyse. Eli tavallaan niin se todellisuus on se olisi se mikroskooppinen todellisuus ja makroskooppinen todellisuus, se olisi se, mutta kun tämä lasilevy on niin hirmuisen ohut, eihän me voida sitä havaita. 10⁴ Planckin pituutta. Eihän meillä missään vaiheessa ole tullut mieleen, että olisi tämmöinen lasilevy. Ja silloin tämä meidän kenttäteoreettinen kuvailu, meillä on tämä Minkowskin avaruus, se voidaan tehdä kaarevasti. Eli tämä liitsaus on vaan tämmöinen teoreetikon väkivaltainen operaatio, menetetään Poincaré-invarinssin seurauksena, menetetään topologia seurauksena, menetetään valtava koko Planckin vakioiden hierarkia, biologia menetetään, me ei voida selittää mitään tämä biologiaan liittyvää, koska lukuteoriakin menetetään. Joo, hyvä. Kiitos. En tämän enempää aikaa. Eli vielä sieltä nousee kysymys. Miten sitten
kukaan tai monikin kenties käyttänyt tätä johonkin tai löytänyt tästä? No, tämä on sikäli, että fysikothan ei suostu lukemaan, mitä mä oon kirjoittanut, mutta sitten täällä on tullut jatkuvasti pyydetään artikkeleita biologiasta, sillä tämä kvanttibiologia herättää innostusta. Matemaatikot on tullut kovasti, siellä pyydetään artikkeleita. Mä kirjoitinkin Springerin kirjaan tämmöisen 80-sivuisen artikkeli tästä adellisesta fysiikasta ja siellä on sitten pyydetty. Mä oon vaan valitettavasti 72, mä en jaksa ryhtyä kirjoittelemaan artikkeleita. Mä teen sen, minkä mä pystyn ja täysin spontaanisti ilman suunnitelmia. Suunnitelmia tällä tasolla ja yllättävillä tahoilla. Kompuuteritieteilijät on innostuneita, sitten on kemistit. Tänäkin päivänä tuli johonkin kemian journaliin pyydettiin artikkelia. Että tällä tasolla on innostusta, mutta sitten nämä teoreettiset fyysikot, mun kollegat, mä en ole nähnyt kuin 2-3 artikkelia, joissa viitataan. Siellä on kaikkiaan seinä vastassa, ei puhettakaan. Mistä sä luulet, että se johtuu? No se johtuu ensinnäkin siitä, että on täysin uusi filosofia. Mä sanoin, että tämä reduktionismi, pituuskalareduktio, mä korvaan sen tällä fraktaaliudella. Se on ensimmäinen punainen vaate. Sitten mä introdusoin tämän Planckin vakioiden hierarkia, se on toinen punainen vaate. Lukuteoreettinen fysiikka on 3. punainen vaate. Ja mä puhun vielä tietoisuudestakin ja kvanttibiologiasta, ja siinä on lisää punaista. Eli ei mun kannata odottaa näiltä kollegoilta kovinkaan paljon positiivista vastetta. Joo, tällaisena tämä maailma on. Mutta tässä on nyt kuultu filosofian seurassa. Joo. Pitkä esitelmä sinänsä, mutta se nimessäkin oli lyhyt johdatus ja tosissaan, että tässä on semmoinen paketti, että me saatiin tämmöinen pieni silmäys. Ja olisi kiva, jos antoi jonkunnäköistä ideaa. Ja nyt aika on loppu, että meidän pitää tyhjentää sitä salia. Kiitetään vielä kerran ja toivotaan hyvää jatkoa näille. Joo, mä kyllä varmastikin jatkan. Kiitos.